Tervetuloa uuteen kruunukalusteen suurmyymälään Vantaan Varistoon. Myymälässämme Suomen suurin Natuzzi-galleria. Tule tutustumaan italialaiseen huippumuotoiluun ja tinkimättömään laatuun. Natuzzi-tuotteilla luot harmonisen kauniita sisustuskokonaisuuksia. Inspiroidu väreistä ja tyyleistä. Furninovan mallistossa paljon sekä kauniita klassikkomalleja että moderneja uutuuksia. Uutuusmallisto Coffee antaa lähes rajattomat mahdollisuudet omien sohvaunelmien toteuttamiselle. Italialainen design, käsin tehdyt huonekalut ja useat eri tyylit. Selva tuo laatutietoiselle sisustajalle paljon yksilöllisiä mahdollisuuksia. Klassinen, maalaisromanttinen, vintage, retro vai moderni? Löydä oma ruokapöytäsuosikkisi laajasta ja laadukkaasta valikoimastamme. Tyylikkään kodin sisustamiseen lepotuolit Stresslessiltä ja BD:ltä. Laadukkaat sängyt hyviin ja levollisiin yöuniin. Asiantuntevat myyjämme etsivät juuri sinulle parhaiten sopivan patjakokonaisuuden. Laadukasta sisustamista nyt 2 kerroksessa. Tervetuloa inspiroitumaan!